No tämä Oh Dear 2 on osa sellaista kolmen maalauksen sarjaa, joista kaksi oli 1,70 × 1,70 m ja yksi hivenen kapeampi 1,70 × 1,30 m. Niin ne oli kaikki mustalle pohjalle maalattuja. Ja mulla oli sellainen muotikuvien sarja, jossa oli tällaisia voimallisia poseerauksia. Ja mä tein ne aika vauhdikkaasti, joka on mulle niin kuin etu, että tavallaan nämä kaikki maalaukset on sillä hetkessä syntyneitä, että nämä tavallaan pitää tulla kertaheitolla. Et sen tyyppinen paikkailumeininki, kun tämä maali on toisella puolella, niin semmoinen pitkäaikainen rakentaminen ei oikeastaan kuulu tähän luonteeseen. Et mä sitten myöhemmin kerron, että siinä on niinku hikisiä työvaiheita, mutta ne ei ole tässä näkösällä. Ne on niinku valmistavia työvaiheita. No joka tapauksessa mulla oli nämä pleksit kaikkiin maalaussarjoihin tulevien. Pleksit oli vuorostaan sillä mun isolla pöydällä, näin nurinpäin mun edessä. Ja mä mielsin niinku mielessäni niitä värejä, mitä mä mahdan tarvita. Et mulla niinku siinä vaiheessa, kun pleksi on nurinpäin siinä pöydällä tai odottaa maaliaan, niin se kuva, mitä mä maalaan, on niinku mun korvien välissä. Ja sen mukaan mä sit etenen. Ja mulla oli sellainen mielikuva, että mä teen kirjoneuleen tälle hahmolle. Että siihen tarvitaan niinku turkoosin sinistä ja sit siihen tarvitaan keltaista ja sit siihen tarvitaan niinku erilaisia punaisia. Et se on semmoinen niinku monikirjava neule, josta hahmo on ylpeä. Jotenkin näin, että hän nyt on siinä kirjoneuleessa. Ja mielellään myös sit niinku tällainen erilaisten pattern, erilaisten kuosien kombo, että hame sit toisella tavalla kirjava. Ja nämä maalit on valmiiksi sekoiteltuna siinä kipoissa ja niitä on eri vahvuuksia ja jotkut on hyvinkin ohuita dammarilla laimennettuja liuoksia. Ja sitten mä rupean niitä levittelemään. Usein mä kyllä rakennan sen hahmon niin kuin asentoa sillä, että mä maalaan pelkkää dammaria pleksille. Että mä teen niin kuin sillä pelkällä maalinesteellä ensin niin kuin tavallaan sitä isoa pintaa, joka nyt sitten myös säätää sen, että siinä on se dammarpohja, että nämä sen jälkeen tulevat väriläiskät niin kuin rupeaa jotenkin sekaantumaan toinen toisiinsa ja saamaan aikaan tällaisia läiskiä, joita niin kuin tietoisesti on vaikea rakentaa, niin kuin tämä psoriasis tässä kädessä. Et johon mä kyllä olen tykästynyt, mutta jota mä en niin kuin silmästä silmään maalaten olisi varmaan siihen keksinyt laittaa. Et nämä värit ja maalit, kun niiden kanssa on kaksin siellä nurjalla puolella, niin ne tuo niin kuin hauskalla tavalla uusia ehdotuksia ja sellaisia ehdotuksia, joita itse en olisi tullut ajatelleeksi. Niin mä näen sen lopputuloksen sitten vasta lopuksi, sillä siinä on sellainen tietty taika, joka katoaa, jos menee kurkkimaan. Ja se, että antaa sille niin kuin järjestelmällisellä älylle vallan liian aikaisin, niin kuin tuhoaa sen spontaanin kosketuksen, mikä siinä voi olla. Että se ei sitten tahdo oikein onnistua. Et se on paras katsoa sitten vasta lopuksi. Mä olin tässä niin kuin aika epäröivä, kun musta oli aika hankala asento ja sitten mä niin kuin rakensin sitä. Siinä oli tämmöinen pariskunta poseeraamassa Vogueen sivuilla. Ja mä rakentelin sitä ja siinä oli kaikki kädet ja kaikki muut. Sitten mä ajattelin, että no ehkä se on niin kuin riittävän uskottava, että katsojahan kumminkin rakentaa niistä vihjeistä, mitä mä annan niin kuin sen oman todellisuuden. Et mun ei tarvitse kertoa sitä tikun tarkkaan niin kuin jokaista detaljia. Et siihen tämä mun perustuukin, että tietyt läiskät voidaan katsoja tulkitsee niitä. Ja sitten mä jätin aika läiskäiseksi nämä naamat myös. Nämä oli niin kuin vedessä huuhdellut, mutta sitten tosiaan yksi niin kuvataiteen alalla työskentelevä herra sanoi, että aikamoisia ostereita, että näissä oli semmoinen niin kuin osterin limainen kalvo. Että mä sit ajattelin, että se täytyy jotenkin pysäyttää ja rakentaa niin kuin joku, että ne ei nyt ihan luiskahda kurkusta alas, että jonkinlainen jarru siinä täytyy olla. Ja sitten sai meikkivoidetta ja silmänalusvoidetta täytyy lisätä siihen päälle. Helposti rakentaa sääntöjä, niin kuin jos keksii jonkun systeemin, mitä aikoo jonkun tehdä, niin sitten tekee yhtäkkiä itselleen aika tarkat säännöt. Ja mulla meni niin kuin kyllä jonkin aikaa muutama vuosi siihen, että mä uskalsin rikkoa niitä omia sääntöjäni. Että esimerkiksi, että jos mä maalaan vain nurjalle puolelle, niin sitten mä niin kuin
voin antaa luvan itselleni, että maalia saa olla myös toisella puolella. Ja tässä nyt ei ole niin kuin sen pahemmin mokattu, vaikka maalia on molemmilla puolilla. Et jos käyttää jotain tiettyä materiaalia, niin kuin pleksiä, niin kuin tehdäkseen sillä jonkun sellaisen, miten mä sanoisin, niin kuin ajatuksesti kestävän työn, niin silloin pitää perustella myös se materiaali. Et se ei voi olla niin kuin, että muuten vaan. Ja mun mielestä tämä pleksi on nyt perusteltua nimenomaan tässä kontekstissa, tässä poseeraamisen, esiintymisen ja näyttäytymisen ja muotikuvien kontekstissa.